Onks toi se mun raketti? Se mun pata, minkä mä ostin. Oh. Onks nää niinku niitä... Ei, toi on se mun pata, minkä mä ostin. Ai jaa. Tomppa kävi se tyttössä. Joo. No siltä se näyttää. Kohta tulee poliisi. Haloo, onko tää nyt oikein? Vuosi on vaihtunut tuolla välkkyessä. Kohta välkkyy lisää silmissä. En muista, kun oltiin Luostolla viime vuonna, kun vuosi vaihtui. Niin, mutta Pyhällä viime vuonna, kun oltiin... No se tuli vasta pari päivää myöhässä. Kukki ei saanut mitään. Ei saanut mitään. Voi ottaa. Ota poikko. Kohta viedään isästä Yleisellä paikalla ei saa nauttia alkoholin juomaa. On kyllä vähän niinku mitään sanomatonta. Se on niinku semmonen yllättävä. No en mä nyt ollenkaan ymmärtänyt. Tuolla kauempana tulee hienompi, mä kuvaan niin. Tuo on vaan niinku sama koko. Se jossain vaiheessa vaihtaa ne. Ei, mietin vähän. Muistatko mitä tuli siellä Pyhällä? Voi helvetti. Pitäisköhän teidän laulaa se yksi No laulu? niin, siellä tuli jo hienompi. Mitä korkeammalle meni. Tämä on pikkusen erilaisia. No nyt vähän alkaa jo. Joo. Nyt. Kohta kaatuu tänne. No nyt ehkä. Joo. Siinä on semmoset isot semmoset putket siellä. Sampuuko se monta samasta? Ehkä me ollaan liian korkealle, että se ei tuu se. Niin, se ei tunnu. Ei. No nyt alkaa näyttää jo hyvältä. Oi, tuolla on hienommat tossa vieressä, katsokaa. Oi! Se vaan korkeammalle, ei mitään. Niin. Otapa useampi, koska se ei... Nyt kun toi jää liian lyhyeksi, tam! Kaikki kuolee. Tää on ihan hienoa, kun pystyy kattoo tälle ihan laivina, eikä tarvitse katsoa videokameraa. Hienoa. Oi, no nyt alkaa näyttää hyvältä. Nyt meni liian korkealle. Oi! Kyllä valittiin tää katselupaikka ihan oikein, että siinä se ei mitään. Ei tarvitse katsoa niskaa piinaa. Niin, ei tarvitse eikä könöttää mihinkään suuntaan. Kyllä mä joudun vähän takkipäin nojaamaan, jos mä suoraan Eikä muuten ole helvetin monen viimakaan, vaikka mitä pelkäsin. Ai vitsi, miten hienoja. Ai, Oi! ihania. Ai, että. Mä en kehtaa laittaa mihinkään nettiin tätä videoa. Tää menee YouTubeen saman tien. Tänään No laitetaan. me ehkä mä oon hiljaa sitten mene takavasemmalle. Kupitaan. Oi! Kupitaanko tänään toi muuten sinne? Joo. Laitetaan. Mun tietokone. Niin, mutta uskotteko, niin ei mikään ei oo niin hieno. Nyt tulee. Oi! Mitä sieltä kuulee, kun munkin huutaa? Tuolta alhaaltakin kuuluu. Kuunnelko? Se oli siinä. Niin täytyy sanoa, että vittu jumalata Pyhällä oli paljon komeampi. Oli. Mikä toi? Tosta vaan tuntuu, kun joutuu kattoo pääviinossa, niin se on pakko olla hyvä siinä vaiheessa. Kun se oli alhaalta ylöspäin, mutta se oli helvetin hieno. Oi, siinä se lähtee taas. Kato, siellä on roomalaiset paukkuu. Ja siis kun ajattelee, että no yksi on melkein samat saada. Pommit verran. Niin kyllä. Ota toi. Siellä nyt. No onpahan nähty. No siinä menee jo niin. Kunnon pata. Kaatu pata. Pata kaatu. Ampuu väkeä. Jengi pakko lähti juoksemaan. Siis nää jotkut...
Oo! Se on samanlainen kuin nyt täällä. Laittaa mutelle tää video. No niin, nyt kuvataanko nää lasit. Vähän toi viiva käy kyllä kurvalla. Meneekö noin persmäkeen? Pitäisikö meidänkin koittaa? Ei toi onnistu. Meidän joudun vaan kiipeä takaisin ylös. Oi! Ei, mutta tää on hienon näköinen, siis tää oikeesti tää... Oho, nyt kun räjähti maan pinnalla joku. Niin perkele. Mut et sä tarvii edes mitään ilotulituksia. Hienon näköinen tää paikka. No sitten heittää ne pois. Otitko jo riittänyt? Mistä äiti rakettia lähettää? Ehkä ne nyt ampuu kaikki on. Ehkä meilläkin on varmaan. Eihän tossa on niin paljon väkeä. Aivan sika hienoja. Ja hienosti näkyy tänne. Oikeesti eikä muualle ei ois näkynyt. Noin valitettavasti. Nyt tulee. Toi on näkynyt monesti tänään. Toi on ollut vähän liian hyvä. Niin sitten Näyttää ihan 5 verran. Nyt lähtee iso. Tuo lähtee hyrrätykäri. ehkä ne juoksi sinne maisemaan kaunis. Niin onhan tää rinne on makeen näköinen tuolta alhaapäin katsottuna. Joo. Suuri osa päässyt siihen. No niin, mutta